Joo, nyt jos tämmönen pikkasen outo video ihan ensimmäiseksi videoksi. Kattokaa tätä. Oottakaa, ei se vielä näkyy. Mä näytän teille. Pieppä tätä kamerani. Tai kuvahan. Kato. Näettekö te nyt hyvin? Tuo pyörä meni paskaksi. Täysin paskaksi. Vettä tänne. Tietysti pyörä meni paskaksi. Ja hyvä yleisö, se oli mun paskopyörä. Melkein muhan. Moikka! Fuck you!